Pitäisi harkita jo rakentaessa, jotta tehdään sen kokoinen kortteeri, jonka lämmitykseen eurot riittää. Ei siinä ole järkeä, jotta piettää huoneita kylmillään, kun ei ole varaa lämmittää. Mutta eipä mitään hätää. Nimittäin amerikkalaiset ovat keksineet tähän niin probleemaan hyvän ratkaisun. Nimittäin pierrun kierrätyspumpun. Niin justisa, pierrun kierrätyspumpun. Jotta ei kun pois kaikki humppukipatsat ja menkelenpatsas tilalle. Lapin lortti on paikallaan, mutta Mannerheimi sais muuttua vaikka Espooseen Sellon esityslavalle ja Joosepin patsastilalle. Pirkule, niin on tuo Vilikin maharellykkä tuos kasvanna, jotta pakko on tuos ostaa uudet ja isommat sarkahousut. Ei se oo tuo elämä helppoa meillä suomalaisillakaan. Ei oo, ei.